Ja sitten tästä meidän matkasta ihan vähän kertoisin. Et mehän ollaan siis 1,5 vuotta vanha yritys. Ja tosiaan, kuten sanoin, niin meitä oli siellä alussa 2. Ja lähdettiin miettimään, että mitä voitaisiin tehdä sille maapallolle. Ja sitten se oli Maija, joka hänellä on ollut tämmöinen langaton lataus. Langattavaan lataamiseen liittyvä yritys PowerKiss, jonka hän sitten myi tuonne Amerikkaan ja israelilais-amerikkalaiselle yritykselle ja oli sitten tulossa sieltä taas kerran New Yorkista ja lueskeli New York Timesia tuolla lentokoneessa ja näki pienen artikkelin siinä etusivulla, että näiden kanaa jäljittelevien kasviproteiinituotteiden tulevaisuus on niin hyvä. Ja sitten hän tosiaan soitti heti lentokentältä jostain syystä mulle. Mä olin silloin vielä ihan muissa kuvioissa, enkä todellakaan ajatellut kanaa jäljitteleviä kasviproteiineja mitenkään. Mutta hän kuitenkin halusi soittaa innoissaan heti, ja mä en ehkä edes ihan oikein ymmärtänyt, että mistä nyt intoillaan. Ja siitä kesti kyllä aika kauan, että niin kuin kauratutkija pääsi sieltä kauraleivästä ja puuroista sitten kömpimään johonkin muuhun kategoriaan. Siinä tarvittiin kyllä Maijan suostuttelukykyjä.